vasta. No voidaan mennä katsomaan, mitä siellä tehdään. Tuosta voisi vielä ehkä leikata semmoisen tuommoisen lähtökäys vielä. Voidaan pitää vähän kiinni sitten palas. No. Tää tuntuu jotain melkein kovehti täältä slaitilta. Niin, tai sitten voi tulla liian kuiva, koska tää pöytä, kato, jos tää varastaa sen kosteuden siitä. Sitten jos se varastaa liikaa, niin se kuuluu. Ei liikaa vaivaa. Sitten kun on onnistunut vaivaamaan, niin voit ottaa semmoisen palan. Mulla tuli itselle pötkö. Ei se haittaa. Sä voit ottaa semmoisen palan, joka sä voit käyttää sun omaa nyrkkiä mittana. Eli otat semmoisen palan, joka on sun nyrkin kokoinen tai vähän pienempi. Se on sopiva tähän. Se olisi hyvä. Ja sitten ruvetaan taputtelemaan pyöreitä palloa. Tehdään vähän niin kuin lumipalli. Tätä on ihan näin. Ja sitten mitä pyöreämpi se meidän alku lähtökohta on, niin sen pyöreämpi siitä tulee siitä kulmasta. No saanko mä tehdä tällä? No ehkä mieluummin käsis, ettei se varasta liikaa se pöydästä. Okei. Okay. Ne tekniikat on sen takia tärkeitä meillä, että koska se savi esille poltetaan uunissa ja se polttolämpötila on yli 100 astetta, niin silloin sen täytyy selviä korkeasta lämpötilasta, niin sitten kun on hetki siihen, niin silloin se selviää. Laitetaan peukalo tästä. Mä voin vaikka näyttää sulle, että sä voit tulla sinne mukaan, kun susta tuntuu. Mä painan sen tosiaan, kun se ei saa mennä läpi kuitenkaan. Mä painan sen silleen, että mä tunnen sen, että tuolla se on se peukalo. Ja siinä on tommonen Tässä näyttää tuolla vähän tällainen.